Moro vaan kaikille, Jomi taas täällä, ja tämä on Ratchet Clank 3 kisa, ja täällähän kisataan. Terve taas ihmiset, minä olen Chaosin, ja olemme täällä jälleen. Tämä menee hyvin, mutta kuitenkin, niin tässä jaksossahan me mennään Daxille, sitten sieltä Annihilation Nationille tappamaan Courtney Kears. Tai... Tapaamaan. Tapaamaan juuri. Emme mennä tapaamaan sitä. Ja mä veikkaan, että tästä tulee kyllä ihan mielenkiintoinen, koska tässä on kaksi reittiä, mitä mennä, niin se, että kummat... No niin, saa itse valita, että kumpaa menee ensin. Mutta joo, olemmeko valmiit? Herjotekin odotan. Noniin. No niin, olemmeko nyt valmiit? Kyllä olen! Vittu, mikä? Kyllä on. Se oli Daxter. Yritin tehdä, ei mulla vähän... Joo, huono, että joo. Tuleeko joku lähtölaskentasysteemi vai? Joo, kyllä, eli kolme! Eikö, 1, 2, 3. Mutta minä käyn ensin täällä armorikaupoilla. Sen kun. Ai niin, armori. No ihan siinä mitään. Ainakin muistaakseni mulla riittää rahat. Perkele, se on 60 tonnia! Se mulla on vaan 34 tonnia. Mä muistelen, että se olisi 20 tonnia. Mitä vittua? Mulla meni arvokasta aikaa tässä. Mä en tiedä paljon mulla rahaa. Voi olla, että kun mä voitin sen viime jaksossa. Tosiaan, Chaoksen kanavalla oli viime jakso, mutta kuitenkin niin. Mulla kävi silleen, että peli lagas ja kaikkea mukavaa, niin mun piti vetää se bossi uudestaan, mä en tiedä sainko mä niitä rahoja siitä. Ei, mullakin on jotain 39 tonnia, niin... Että nytten pääsin minä Daxille. Minä oikeasti muistelin, että mulla, että se olisi jotain 20 tai 40 tonnia tai jotain. No jos mulla olisi ollut 40 tonnia, niin ei mulla olisi siltikin riittänyt, mutta... Niin. Joo, turpa kiinni, minua ei kiinnosta. Ja en taida lähteä hakemaan noita Charge Bootsia tuolta. Mäkään en. Hakenut. Tässä on joku hieno skippi, millä ne pääsee hakemaan tosta niinku helposti, mutta kuten teimme sen niinku selväksi siinä alussa, niin emme niitä mitään skippejä tee, niin Tästä voi tulla mielenkiintoinen, mulla ei oo mitään armoria tässä ja viime kerralla kun ilman armoria tätä vedin, niin tämä oli pain in the ass. Joo, mulla on toi yksi armori ostettu, toi 10 tonnin maksava tässä, niin... Joo. Mä en tiedä, ehkä se on sitten tässä se, kun mä oon niin monta kertaa tän vetänyt, niin tää voi olla vähän helpompi, ehkä. Oi jumalauta, noi tekee paljon ilman niin kun armoreita, noi minigun robottijävät. Ai. Oh. Pitus niputtajat alas. Elikkä nyt minä spoilasin, kun mä olen reitille mennyt, niin mä menin vasemmalle ensin. Mäkin olen vasemmalla itse asiassa. Silleen, molemmat valitsivat saman reitin. No, myöhästi tuota musiikki. Tää on hyvä musiikki täällä Daxilla. Ja, tykkään itekin. Ai vittu, mä kuolin! Saakeli sniperjävät siellä vaan. Onkohan mä tän liian monta kertaa vetänyt syttävää, niin mä jotenkin osaan aavistaa, mitä tässä tulee. Mä unohin kokonaan, että siellä on tommoset sniper-tyypit tuolla. Niin, mä muistin. Ne oli täyttä paskaa. Hei, äläpäs sinä kuule juokse sinä ympäri kuin joku. Että tää Dax on vähän tämmönen paikka, että jos ei ole sitä parasta mahdollista armoria, mitä sillä on, niin tää voi olla aika vaikea. Ja minulla ei nyt tällä hetkellä ole, kun normien läpipelussa, niin minulla oli paras mahdollinen armori, mitä tänne voi tulla olla, koska mä jaksojen välissä grindasin siellä Annihilation Nationissa niitä kaikki tehtäviä läpi, niin... Yes. Niin. Mä en ite tehnyt silleen, koska mä halusin vaan pelata tätä muuten. Mulla on jotenkin silleen, että mä vaan niinku pelaan silleen tunti. Niin, tai no siis no mä halusin myöskin pelata tätä, mä olisin kuvannut, mutta mä en voinut kuvata sillä hetkellä, kun mun teki mieli pelata, niin mä menin niitä missioneja. No. Siitä. Nää on oikeastaan aika pahoja nää Nefareuksen nää robottisotilastrooperit ja nää muut. Että nää on mun mielestä pahempia vihollisia kuin tyranoidit. Jees, on, miten mä enkkualan syssyttää, mutta niinku on, nää on tosi pahoja. Nää kestää paljon enemmän ja nää on muutenkin tälleen monipuolisempia strategioita ja hyökkäyksiä näille. Kauhee kuumotus, että
niin, että tuota, joo, mutta kuitenkin nanotekniikka just kehittäi, tuota, uusi tuli, niin kauhea kuumutus oli. Mä oon nyt siinä hakkeroinnissa sitten. Olet minua hieman edellä, mä oon vasta täällä sen hakkeroinnin lähellä tuolla hakkaamassa tää vihollislaumaa. Joo. Tää menee yllättävän hyvin. Oho, no niin, no joo. No niin. Se siitä sitten. No kannattiko sanoa, miten meni näin niinku omassa mielestä? En mä tiedä, mä oon no mutta, minäpä sainkin sen nimisen pyssyn kuin Shock Cannon nyt. Nonne. That's funny. Ei, mä ammun tommosen vihreä. Ei. Tulipas tunteella, ei. Voi ei. Mä putoan. Nyt alkoi minua hakkeroida. Ei vaan, mä putoan. Tämä on ihan siis hyviä viittauksia. Hyviä viittauksia. Maailman parhaaseen duppisarjan. Joo, mutta ei puhuta siitä enempää. Ah. Tietäjät tietää ja lopuille ei kerrota. Tuo on tavallaan vähän inside vitsi, että mistä tuo on. Ole hyvä. Ole hyvä. Muista sanoa kiitos. Jami ja häiriötekijät. Viime jaksossa oli tuota minulla häiriötekijöitä, kun huudettiin ihan helvetisti siellä pihalla. Mutta nyt siinä on muualla päin taloa, mutta nyt en sitten Jami. Toivottavasti se pystyy pelaamaan tuossa samalla. Että mä niinku huijaa, että se on laittanut yli pausen sillä, siellä tai... Joo. No, mä laitan pausen nytten, Jami, että laita itsekin, jos vielä kuulet, että... Joo, tavataan kohta. Vittu. No niin, kuulitko, mitä mä puhuin? Joo, kuulin kaiken. Mulla on ollut pausa tosiaan tässä, just kun tuli se, että ota tämän vai mikä olikaan, eikö? No okei, okay, no mä huijasin sitten vähän matkaa, mutta sä saat 5 sekunnin etumatkan, koska mä huijasin. Okei, no mä lähden nyt. Joo. Yksi. Mulla ei mitään panoksia. Vittu sunkaan, vittu mene. No joo, no ton verran ehkä ehdin pelata, en oo ihan varma. No, mutta suurin piirtein. Voi muna. Se ei ole niin millin tarkka. Vitu snaippaajat täällä saatana mua odottaa. Siellä, joo, siellä sinä olet, niin, tule! Aa, sniperjämät, ei! Ei minua perseeseen saa, kuulkaa pojat ja tytöt ja muut. Ja hänet tiedoksi, ei minua perseeseen, olen herkkä siltä. No ei, ei siitä sen epäilyä. Mitä tämä nappi tekee? Mitä tämä nappi tekee? Siis ollaan tuo yksi nappi, ja sitten sitä painaa, niin tapahtuu jotain, mutta täällä on tää häkkärin, millä tää ovi pitää avata. Mitäs tää nappi tekee? Mitä tämä nappi tekee? Mistä se oli? En mä muista. Oliko se SKS-nimisestä tyyppisarjasta? Minä en muista. Minä en muista, eikä minua kiinnosta. Aha, joku tuli tänne. No jaa. No. No, häkkäröinnissä ei vissi voi laittaa pausea. Voihan tässä. No, laitatko pausen? Joo, laitan. Joo. Juuri silloin kaikki päättävät tulla, eli voidaan jatkaa nyt. Joo. Oh my lord! Ei! Maija Mehiläinen! Ei! Vitun pausetila! Kaikki punaiset oli just siinä reunalla ja... mä vaan, kun mä painan sen auki, niin tota... mä oon kauhea... holy shit moment. Ota vihreitä, ota vihreitä, ota vihreitä! Vihreitä. Ah, sinne hakkerointi. Ja nyt tulee tämmönen kiva kohta, mä en tykkää tästä yhtään. Siksi se on kiva! No se on kiva kohta, koska minä en tykkää sitä yhtään. Ahaa... Hirveä kasa tyyppejä vaan jahtaa minua. Mulla ei oo yhtään panoksia. Sniperin jämät ihan oikeesti. Ai. Ai, noin. Ja vielä hakkeroitia. Mä sain sen yhden hakkeroinnin, että hikki. Hihihi. En tiedä, vastaan mä samaan. Eli voimme varmaan jatkaa, eli NYTNY. Asiakunnassa.
epäilen tätä. Tässä on kyllä, tää on kyllä hyvä musa. Joo, tää on ihan sairaan hyvä tää hakkeluttimus. Voisi tyyli editoida joku Bentley Comes True tähän päälle soimaan. Ei, minä kuolin vitun. Ei, ei, vittu. Koko paska alusta niinkö? Joo. Oi, että otan osaa. Ai vittu mä en. Just siinä lopulla, siinä on se hakkeronin jälkeen se vitun käytävä, niin siinä joku snipu äijä sieltä. Terve! Minä on justiin siinä vikassa hakkeronissa menossa. Niin juuri sen jälkeen oleva kohta, niin mä vaan menee sen snipu äijä eteen ja silleen, moi mä tulin tappaa sut, sit se on silleen, ei minä tapaan siut. Olenko se minä vai onko sinulla jotenkin huono tuuri? Joo, se on mulla huono tuuri. Ei vaikuta, että mä en oo mitenkään huono tässä pelissä. No niin, sähän et oo, mitenkin sä voisit huono olla, että mä oon paras kaikessa. Se on vaan tuurista kyse. Niin, nimenomaan. Chaos Kirous, sanotaan näin. No sanotaan näin, sen vika se on. Aina se on sen. Koska mähän sanoin jo siinä hakkeroon, ekassa hakkeroissa, lihen puoli, ja sitten... sitten tulee semmonen. Ja mulla on nyt V5 tää Shock Cannon, eli oikeastaan tää Shock Cannon, joo. No niin, minä sais sen itse jakson alussa. Joo. Mä taisin omassa läpipelussa saada sen juurikin samalla lailla, että mä olin jossakin, sit mä kuolin. Minä itse sain Tyrannosiksella sen omassa läpipelussa. Voihan muna. Onko täällä Enue missä? Munahtava. Onko täällä muneja? Kuka ihme täällä on soinut munia? Aamu... Nyt meni kyllä ruokahalu ja kaikkia aamupalaviittauksia siinä fucking slime. Aamupala... Aamupala on aamun vittu päivän tärkein ateria. Joo, mä käyn hakee muuten panoksia tuolta... Vendor... No se on Vendor, mutta mä sanoin sitä aina Venderiksi, koska... Ei vittu, melkein kusin tuo hypy, mutta... Vendor kuulostaa jotenkin kivemmalta kuin Vendor. Mä sanon vittu Venderiksi tää. Venderi. Koska... Mä menetin jo tässä aikaa, niin mitäs tässä nyt... Mitäs tässä pienee, kuolehan sinäkin sitten. Joo, mä voisin vaikka kuolla täällä bossissa nyt. Aattelin tässä kuolla. Aattelin tässä... Tappaa itteni, upsis. No niin, no nyt alkaa bossi. Ai se anusbossi. Anusbossi. Sekö? Sepä se. Tää on aivan järkyttävän helppo tällä Shock Cannonilla, tää tekee nous muuta paukut siitä, mutta... Onko se siis tosi helppo? No, Shock Cannon tekee ihan jumalattomasti vahinkoa tuolla latinkin ammusjutulla. Mulla vähän kuumottelee, tässä on tämä jättyrobotti, niin sitten... Mulla niinku 04/31 tätä Enua tässä, niin järkyttävästi porukkaa. Hyvä puoli tässä on se, ettei oo noita hakkerointeja tarvitse tehdä uudestaan. Se olisi vielä paskempaa. No joo. Että jonkinnäköiset speedrun-mahikset on vielä, että juoksee vaan sieltä läpi tai jotain. Että... Vois kyllä tehdä sille. Ei tarvitse tuhlata aikaa niihin hakkerointeihin. Vois kyllä nyt speedrun. Joo, vittu, no, mutta se alus räjähti sinne. Speed vitun run. Nyt tulee Kortni Kersin musavideo, jota en valitettavasti katso. Speed vitun run, speed... Tuo kuulosti ikävältä. Oh no. Ehkä se speed run oli huono vai? Ehkä. Suunnitelma oli toimi. Eiku mitä? Mitä? Enhän mä niin sanonut mitään. Enhän mä manipuloisi ketään. Että saisin voiton. Mä ostin ton vitun spitting hydra. Jaa, mä en itse tykkää sitä aseesta. No. En koe sitä hyödylliseksi. Ihan ok. Kyllä tää ainakin tappo 3 noin pikkurobot. Tai mikä... Keskikokoiset. Ihan sen. Nyt mennään vielä. Annihilation nationissa käymään. Ja taas!
Tässä ihan alussa nää enut menee ihan loppu. Ihan perseilleen. Kyllä. Aha. Ja mä kuolin taas. Tästä tuli hauska. Ratchet! You get cream! Hanki parempi armori, saatana paska. Ei riitä rahaa! Ei varmaan riittäiskään. Onko täällä mitään aseita? No täällä on sitä Hollow Shield-juttu. Ei mulla riitä, mä säästän armoriin mieluummin. And meet Courtney Gears. Press the button to flip the side. Mä en oo tätä lavaa kunnia käyttänyt melkein yhtään. Olen hyvin yllättynyt siitä. Vitun ruotsi. Mitä nyt? Ei, oli lähellä oli, mutta ei ollu niin lähellä kuitenkaan. Sinne jäis niputtaja, no vittuu. Ne molemmat jäi henkiin, no kivaa tietää. Kuole vielä kerran. Vois kyllä yrittää, se olisi mun mahdollisuus. Se on se tämän pelin suola. Joo. Kuoleminen. Suola on hyväksi, mutta jos sitä tulee liikaa, niin se pilaa koko paska. Elämän viisauksia. All the way! Yes. Oops. Ja noin. Hetki pieni taas tuli. Jaha. Se taisi olla sitten siinä. Jatkammeko? Joo. Tai no mä enhän jatkan jo, mutta ihan. Robottiskorpioni jäbä. Olen skorpioni. Ei oo pakollinen. Olen robottiskorpion. Mikä ihme? Olen robottiskorpioni. Ai. Mä ku... Ei! Ei vittu! Retkai sä taas. Joo. Vitun snipu paskat saatana. Joo, no mutta... Minä otin tämänkin jo. Minä voitin. Kyllä. Elikkä tämä alkoi silleen, että Jami aluksi oli johtoasemassa, mutta sitten tapahtui juttuja. Chaos Kiro sitten. Sitten. Elikkä tilanne on nytten 5-0. Ja nyt odotetaan vaan minua. Eka jakso meni tosi tiukasti, mutta sitten nämä muut on mennyt vähän tälleen, että, että pieni odotus ollut. Se on varmaan tuurista. En tuurissa. En kyllä nyt tällä hetkellä voi sanoa mihinkään muuhun kuin tuuriviin. Vitu kamerakulma, saatana! Minäpä laitan vaikka kuvauselle, niin kuuluu sinun pelikuvasten videolla paremmin. Mitä vittua? Miksi tää... No nyt se lataa sitä, niin. Ja nyt minä tänne. Sitten... Met sä vielä sitä ekaa reittiä? Joo. No, ai voi. Vitun turretit, ampukaa nyt se sniper sieltä. Sniper, vittu sniper jätkä. Kiitos! Tuleeko tässä vielä... Joo, vittu joku hakkiroidi. Tätähän mä odotin. Mitä? No nyt mä pääsen tähän vittu kutskeneen, no ne. Ja nyt siihen... Sitten vielä. Bossi ja annihilation nationit ja tämmöset. Ai että. Mä voisin ihan vasiten hakea ne gravity bootsitkin tosta. Voi muna, mä kuolin tässäkin reitissä. Miten tämä on mahdollista? Kala. Mä tykkään niistä. No karvas. Continua pointit on karvasi. Mitä vittu?
sattumaa. Kuole sitten. Haha. Miten tässä on mahdollista edes kuolla näin, just tuossa kontinua pointit tuossa vitu ekassa platformissa, kun hyppään. Kuolen siihen. Lyödään vetoa, että mä kuolen tässäkin kohtaa. No niin, sehän tuli ku... Ehkä mä voitan täällä Hydra Spitting paskua tämä. Koska tää on ihan lopussa, mulla on 2 panosta ja... Yksi panos, no en kyllä voita. Sen mä sanon. Se on sitten menetetty peliin, mulla on mihinkään... Miniturret Glove. Jos mä voitan jollakin yhdellä miniturretilla, minkä mä voitin tuon edellisinkin bossin, niin... Salli mun naun. Mitä? Ei! Yhden vitun osuman! Jakari! Ei! Millä mä voin... Niin millä mä voin tappaa sen? Mä oon sinne, eikö sinne tuo ammuslaatikoita jonnekin? Ei. Joo, yhdestä osumasta kiinni ja mulle... Otas tuosta. Joo, Frenchi ei yllä. Voitko tulla vähän lähemmäs, poika? Voitko? Se tietääkseni tulee jossakin vaiheessa silleen lähemmäksi, silleen leijumaan siihen päälle tai jotain, siihen kentän lähelle. Tää on niin epätoivoista. Ja nyt saa ampua niitä raketteja. Raketit räjähtää! Okei. Okay. Voit sä nyt yrittää hei tulla tähän? Ja taas ampua niitä raketteja! Tää ei oo hauskaa, miten mä voitais? Mitä? Miten? Ei se kyllä nyt... Ei se oikein luonnistu. Ah! Vittu. Kuulostaa kivalta. Se on. Vitun laserpaska. No. Tästähän ei nyt mitään tule. Oi. Se ei osu siihen, vittu. Jaa, mä kuolin. No, se on ehkä parempi ratkaisu. Noni, menihän se sinne. Saatana. No, hienoa. Eihän siinä mennyt kuin puoli vuotta. Voisit katsoa se kohti kehästi musiikkivideon nyt. En kattonut. Siitä soi. Nyt mennään saunaskiniluun. Mä kaukes. Joo. Sillä väliin minä vastaan ne YouTube-kommenttiin. Aha. Ja mä kuolin silläkin reitillä, miten tämä on mahdollista. Selän takaakin ampuu. Mitä vittu? 3! Ei kiitos. No thanks. No. Niin siellä tulee yhdessä vaiheessa 3 niitä jätti robotteja. No joo, en mä jaksa alkaa tuota yrittää. Ihan sama, mä en hain niitä. Hyvästi Dexter, minua ei enää kiinnosta sinun paskasi. Ei enää kiinnosta tämä pieni ja karvainen planeetta. Vittu, mä menin Obani Gemini. Fuck. Ei sun sinne pitänyt mennä. Joo, kiva tulla taas tänne takaisin tänne. Fucking, mikä tää olikaan. Annihilation Nation. Ja tästä mennään oikealle ja... Ja se oli siinä, olipas vaikea huikamaan. Ja tulee vielä Skorpionibossi. No sepä oli vaikea. Tässä ei se mennyt kauaa. Joo. Dex vain tuotti ongelmia. Tää meni 2 minuutissa. Vittu. No, tää oli siinä, saatana. No, tämä meni näin. Tämä oli murskavoitto kyllä. Sinulle taas. Niin no, peli ei ole vielä menetetty. Mun pitää voittaa vielä 2 pistettä, niin sitten mä oon voittanut koko kisan jo automaattisesti. Niin. Mutta ei sitä ikinä tiedä, jos mä vaikka loppusuoralla hyppään rotkuun ja tapahtuu vaikka mitä. Mutta joo, kiitos, että katsoit tämän videon. Seuraavaksi on Kaos Kuutin kanavalla ja tätä joo.
Se taisi olla siinä. Joo, se on moikka moi. Hyvästi!